KPV kohtaa ykkösen runkosarjan päättävässä ottelussa Eiffin vieraissa tulevana lauantaina, ja otteluennakkoa meillä on antamassa Haris Santsepoulos. Haris, the most important game of the season so far, how is the team being prepared for it? Like always, we have been focusing more on ourselves. We want to play our game. Of course, analyzing a little bit the opponent, but control what we can control and focus on us. And yeah, exciting game. What kind of a team is Eif? They have very good individual players. They're very good, well structured. They want to play at times. At times they want to play longer. But mostly, I think they're very skillful in individual players. They can make a difference, and that's what we need to be careful with. KPV has been struggling a little bit with the scoring this season. Do you think that there's a cure for it in the next game? I mean, anything can happen. Who knows? We'll see. No one knows. But the chances are there that the 3 points will come. I don't know. We'll see. No, what I would say with that is that we don't know the outcome. We can only prepare right. We can focus on ourselves and we can believe. And I promise you, we believe that we can win and we are confident. But what's going to happen? No one knows. Respect the game and respect the result. Exactly. Glad to hear that the team is prepared. Haris, thank you for the interview. Thank you so much. Ja jatketaan Christian Sund, päävalmentajan haastattelulla. Krisu, iso peli edessä. Onko tämä vaikuttanut jotenkin joukkueen valmistautumiseen? No ei se on vaikuttanut, mutta tänään oli kyllä hyvä meininki tuossa treeneissä. Että huomaa, että on vähän erityinen peli nyt tulossa. Näkyy valmentajan hymy jälleen kerran, mikä Tepsi-pelinkin jälkeen. Eli luottavaisin mielin ollaan ilmeisesti. Joo, ja tämmöinen treenin jälkeen se voi niin kuin hymyillä, kun tänään mentiin aika niin kuin kovaa ja fiksusti. Että mun mielestä meillä oli ehkä tämän vuoden paras treeni tänään, että se on aika hyvä merkki tuohon Eiffi-peliin. Eiffi tosiaan vastassa, ja Haris tuossa kertoikin, että olette hieman käynyt läpi asioita joukkueen suhteen, niin minkälainen joukkue tuossa Eiffi on? No joo, mun mielestä valmentajavaihdon jälkeen ne on saanut vähän energiaa ja ehkä enemmän semmoinen yhtenäinen joukkue nyt, mitä oli ennen sitä, ja aika selkeä pelitapa, miten ne lähtee pelaamaan. Että tosi vaikea vastustaja, ja aina kun tullaan tuonne Ekenes pelaakaan, siinä on niinku koteyllisen niinku kotijoukkueen niinku tukena. Että vaikea peli tulee olemaan, mutta mä uskon, että meillä on avaimet siihen, mitä me tullaan niitä voittamaan. Eli valmiudet voittaa ottelu löytyy joukkueesta. Kyllä. Tuossa tosiaan mahdollisuudet on vaikka ja mihin, niin onko tämä näkynyt jotenkin joukkueessa sitten eri tavalla, että kun onko painekattila päällä niin sanotusti? No en mä, ei siellä niinku painekattila, ei se siltä tuntu, että tässä niinku enemmän semmoista niinku hienoa, että me ollaan antanut meillä mahdollisuus pelata niinku näistä niinku sijoista. Se on mun mielestä niinku hyvä asia, pitää niinku olla ylpeä siitä ja nyt vaan pitäisi mennä ottaa se paikka, se odottaa siinä, nyt vaan pitäisi uskaltaa mennä ottaa sitä. Joukkue on pelannut tosiaan tulosta kunnioittaa ja itse et ole asettanut tavallaan mitään virallisia tavoitteita kuitenkaan tähän kauteen, niin onko lopputulos kuitenkin miellyttävä tässä vaiheessa kautta? No joo, totta kai me halusimme jo tässä vaiheessa varmistaa niin kuin sarjapaikka ja sekin on vielä niin kuin auki ja se oli ehkä meidän niin kuin eka tavoite ja nyt me pyritään vaan ottaa se top 6 paikka. Mutta kumminkin, että vaikka me voitetaan ja sitten Jäps ja Gnistankin voittaa niiden peli, sitten me ei päästä niinku ylempään, mutta se tarkoittaa, että meillä on hyvät itse lähdökohdot niinku sinne alempaa, kun me pelataan niitä pelaajia. Kausi kuitenkin jatkuu ja duuni jatkuu joukkueen eteen. Joo, kyllä. Kausi jatkuu niin kauan kuin viimeinen peli on pelattu ja työ jatkuu, että kyllä. Kiitos Christian haastattelusta, tsemppiä tuohon tulevaan peliin. Kiitos. Ja tämän ottelun näet parhaiten ruutukanavan kautta 3.9. kello 16 alkaen.